kesäasu. Tulee ihan kuuma viimeksi. Mulla on ongelma. Mulla on joo. Täällä on kuulemma se terveysliike. Terve! Terve! Mikä ihan teräsmies on sulla? Se on viimeksi oli teräsmies. Ei kauan. Se oli mun talvias. Avain on Turkkia. Hei! Hei! Ari! Kati! Moi. Ei kun Dooris. Hei! Sorry. Hei! Identiteetti on. Oli kiva nähdä. Ai sä lähdet pois? Joo, eikö tää nyt riitä jo? Ai nyt jo! Ei, kyllä me käydään tässä vaan haukkaan raitista ilmaa, kun lähdemme ja pirkkeri lähti näin. Mennäks ulos? Onko siellä parempi ilma? Tarvitsetko sä polttaa vai? Sit koko talo. Ihan, vaan ei siis onko teillä joku sopimus kunnossa? Oo, no kaikki vakuutukset on kunnossa. Ai täällä on joku musaa. Täällä me tehdään musaa. Tervetuloa. Kiitoksia, kiitos. Tää näyttää paljon. Niinhän ne naiset aina. Ai niin, tämä, joo. Kyllä. Tuolla on tommonen hieno rusetti. Kutsi otettu jostain muussa sanotaan noin. Niin, mä olin ihan yllättynyt. Ai, siis niin, ei mennä heti suoraan asti. Mikä rusetti? Tuo vaaleanpunainen pantteri. Niin, no, se on se broidi tuolla, mutta se on niin... Se on se iso. Perkele, pitää me laittaa sen kilmaan. Siis, mä tiedän miksi se on tyhjentynyt, no. Niin mä en haluaisi sitä kyllä niin kuin näin ehkä katsoakaan. No, miten se on tyhjentynyt? Mä voin kuvitella. Ei, kyllä tää on ihan, tässä on jossain pieni reikä. Aivan. Ja niin. Mitä siihen reikään on laitettu? Ei toistaiseksi vielä mitään. Sen takia ei vaan se on vähän juovuksi antaa olla, se on vähän veltoskunnossa. Muistan kun mä olin pieni, niin mä tykkäsin vaaleanpunaisesta pankkirista. Mä en koskaan saanut sen. Mä tykkään vieläkin. Sama juttu, mulla oli 2 noita isoja ja 2 noita pieniä ja naustut joskus varmaan 70-luvulla tai 80-luvun alussa. Ja... Nyt on 2 mennyt puhki. Täällä on kissankivi paljon. Joo, me ollaan tämmöisiä kissa-ihmisiä. Oottes tekin? No siis, bändin puolesta. Itse Sarilla, meidän rumpalilla, ei se on vaan ollut meidän logo alusta alkaen. Ja tää on kissa luola. Hei, mutta eikö toi ole nyt susi? Eikö, kyllä toi on niinku kiltin kissan vähän vihaisempi versio. Okei. Okay. Mm. Se on ollut ihan alusta asti meidän Susi mulla on pöksyissä. Niin, tuossa on itse asiassa ihan ensimmäinen, no ei se kauhean tosi ihan ensimmäinen logo. Vuonna 80. Oot sä ollut siinä niin kauan? Oh. Valitettavasti. Anteeksi, olkoon. No, he on se ihan on. Onhan meillä ollut muutamia 4-5 vuoden taukoa ollut pari kappaa. Tää on ihan... Utsi on ainoa nyt, että on niinku originaali niin, perustaja. Niin. Ketä tässä sitten oli aikaisemmin? No, toi Janssonin Miko. Itse asiassa näkyy tossa kuvassa. Tuossa on niinku Mikosta oikeastaan nyt ainoa kuva. Niin kuin huomaat, hiukset on lähtenyt pois päästä, kun se on noin 30 vuotta myöhempi otettu kuva. Mutta tuolla on ne muut alkuperäiset. Ja täältä on, mä nyt on tossa... Tettere? Tuossa niin oikealla puolella, mutta sitten on meidän rumpali Taapesin keskellä ja Pöhjä Harra tuolla soittaa passoa. Varoit, että kompastus ja passo. Niin siellä on niin ne alkuperäiset källit. Eli jonkin verran on vaihtunut. No ei meillä itse asiassa paljon. Ari tuli kato vuonna 1982 ja sitten taas tuon meidän nykyinen rumpali, se on ollut siitä lähtien kanssa. Että... Ja 79 on perustettu, että ei ole hirveästi. Täällä Hyvinkäällä. Okay. Lähinnä basisti on vaihtunut. Basisti on vaihtunut, joo. Miksi? Kysy... Ne vaikeita. Sä oot kuullut basistin vitsiä niin paljon. Ei, mä en myönnä ikinä kuulla mitään. Mutta kaikki, mitä sä kuulet basisteista, niin ihan oikeasti on totta. Okei. Okay. Mm. Toi on hieno soiti. On, musta on ihana, kun se on toi isompi versio, ettei se ole se pieni. Niin, no niitäkin on kahta koko. Nyt kyllähän mekin aloitettiin tommosella normaalipassalla. Harahan soitti ekan vuoden sillä, mutta sitten tokana vuoteen tuli jo toi iso viulu. Sitten me oli välissä yksi timppa, mikä soitti kanssa, niin se soitti tuolla tavallista passoa. Tai itse asiassa se oli se Irvin passo, jos muistat, että se Irvin malli on semmoinen. En. Samalla, mitä Paul McCartneykin soitti, eli semmoista passoa, semmoinen niin puolakustinen passo, mutta semmoinen niin viulun näköinen enemmän. Mutta kuitenkin ihan ton kokoinen. Niin. No silleen soittimiin muuten perehtynyt kuin että valokuvauksellisesti. Musta niin. Ne on hienoja esineitä. Kyllä nekin komeita, ne vanhat, ne, just ne semmoiset Irvin passok, sanotaan, että Paul McCartneykin soitti. Niin kyllä katsoa netissä. Ottaako työt kahvia? Joo. Got kaffe. Se on, että jos olutta juo, niin voi tapahtua virheitä haastattelussa. No sitäkin mä niin pidin teitä niin ihan fransinen niin biisinä. Niin, niin. Pieni lipsahdus. Ei siis, kyllä me kaljaat, jos sä haluat. Ei, mä en. Meni etyaikana. Ei missään nimessä. Mut joo, niin sellainen alkutaival oli. No niin. Et siitä se on lähtenyt ja täällä ollaan. Mitään ei oo opittu.
Eikä otettu. Eikä otettu. Mä oikeesti peltisoppaa meinasin hakea. Mä meinasin. Mulla on kattanut hienoa levy. Mun piti tehdä näistä semmoset. Mutta sitten joku väitti, että se on niinku liian. Se pitää pakottaa. Aivan. Pakottaa. Kyllä. Sitten mä kuulin teilläkin jotain tällaisia hienoja levyjä tulossa. Ei mä tiedä tommosia jo. Kyllä. Ja noin vielä noin. Onks toi kultalevy vai mikä toi? Tää on kultalevy. Eikö teillä aika hyvin mene kuitenkin? Joo. Myynnit on hirveet. Mut mä yritin Anttilasta kerran löytää teidän levyn. Ei siellä ollut kuule, kun varmaan tota. Sitä. Tää maitoa paljon. Maitoa paljon? Paljon. Okay. No sit kaada yhteen kuppiin vähän vähemmän kahvia. Joo. On siellä, ei siellä ollut sitä meidän instrumentaalin levy, mitä me tehtiin. Siinähän oli sitten vierailevia artisteja. Jo edesmennyt Sami Hätkin, niin olet ikinä tutustunut. En ole vielä. Ei, mutta et sinä enää pysty. Netistä löytää vanhoja materiaaleja hyvin. Joo, no. Semmoinen Sami valitettavasti kuoli tuossa. No, se olisi kissen poika. Ai se oli joo. Taisin olla jossain, oli hänen muu. Mun vaaleja, kokuna, tukkainen. Tumma pitkä tukka. Niin, tumma pitkä tietysti Samilla. Ei tästä ole kuin vuosi vissiin. Mä muistan, että jossain oli pippalot ja sitten siellä niinku oli haikea tunnelma, kun ihmiset muisteli jotain ihmistä. No se on varmaan vuosi sitten aika lähellä. Milloin Ari muistaa, milloin oli ne? Joo, about. Vuosi sitten suurin. Vähän reilu vuosi. Semmosta. Mut sitä on, sitä sai niinku Anttilan kautta, sitä instrumentaalilevyä. Se oli muutama muukin semmoinen. Tuossa oli paljon maitoa. Se oli muutama muukin semmonen. Paljon maitoa. Vai vähän maitoa. Me ollaan maitokissoja. Eikö se näkeekin siellä ihan selvästi, kun toisella on vaaleat vaatteetkin itse asiassa. Niin. Mä en tiedä, mun täytyy alkaa jotain aika vanhaa sun uutta asuussa. Toi on ihan hyvä. Onks teillä jotain sellaista asua päällä, kun te esiinnytte? Ei meillä suora tousta valkoista paitaa, vähän semmoista niinku, ei oikein mitään ihmeellisempää. Teillä ei ole mitään sellaista pukukoodia? Ei meillä ole mitään semmoista oikein semmoista, joo, sellaista koodia, että ei ole mitään kimallusta ja glitterin. Siis Elvis-tyyli on aika hienosti sellainen niinku. Voi, mutta kato, se on semmoinen heti matkimiseksi, tiedätkö? Että jos jotain pitäisi kehittää, niin jotain omaa sitten. No niin, kun mäkin vähän nyt matkin tuota Wonder Woman niinku. Niin, tossa oli sitten sulle toi, niin siinä on vähän helmet maitoa. Niin, se ei uskalla puhua mitään, kyllä sä saa puhua. Ettei me nauhalle. Niin. Sunnuntainen kuvaaja, niin se oli rohkea mies, se puhui jopa. Ai se oli mieskuvaaja sunnuntaina? No kun mun mielestä lavoilla on niin kuin paljon helpompi, niin kuin, ei vikitellä, mutta silleen, niin kuin houkutella miehiä niin kuin kameran taakse. No se on kyllä ihan totta. Mutta jos mä niin kuin siellä niin kuin naisille, että hei, voit se tulla vähän tuonne kuvaan, niin. Mulla voi mennä maine. Niin, miten sen totta se totta? Että. Niin. Sä paljon tehnyt tämmöisiä haastatteluja itse, että onko tämä niin kuin ihan sun leipätyötä? Ei, mä oon vasta aloitellut. Et, siis mä käyn keikoilla paljon kuvaamassa. Ja sit mä oon niinku. Miks tää on Ruuhijärvelle tullut nyt sitten? Mä en saanut kuvaajaa sieltä Wikipediasta, vaan siis niinku. No olin niissäkin ihan vapaana sieltä. Sähän olit Ruuhijärvellä. Olin, mutta. Onks tää nyt silleen, että et haastattelijaa haastatellaan? Anna se olla nyt. Siis mites päin tän pitimme? Siis tää nyt meni. No nyt tää levy on. Kuvasit sä monta biisiä, niin Leivi ja Bobcatsia? 11. No niin. No sit. Mutta se oli oikeassa, kun sano nähneensä. Onko se jo netissä? On netissä, että niihin pitäisi laittaa biisin nimet. Että tota, okay. Ihan helpottaisi, kun mulla se on vähän lukihäiriöisenä arvailua, että mä kun kirjoitan ne, niin sieltä tulee aika mielenkiintoista. Mä en ole vielä nähnyt niitä sun. Mä laitoin ne viime yönä, eilen okay. Illalla siis. Mutta olisi kiva, sit jo, mä en tiedä, onko se kopio paljon, siitä joutuu maksamaan, mutta olisi kiva saada siitä kopio. Ne oli aika hyvin itse asiassa kyllä. Mä luulen, että mulla on aika hyvä tuossa toi äänentoisto. Kyllä se oli ihan ok. Että tämä tosti kuuntelin tosti ihan tietysti läppärin kautta, vaan se kuulosti ihan niin kuin silleen hyvältä, että sitten kun pääsee kuuntelemaan oikein kunnolla sen, niin se voi vähän säätää, niin varmaan tosi hyvä. Niin jos se olisi vaan mahdollista, niin. Mä en oikein tiedä, mä oon vasta tutustunut tuohon, miten toi toimii. Mä oon nyt vaan ihan laittanut ne sinne. Mutta ethän sä hävittänyt niitä mistään? Ei, niin. Ei, kun mä laitan ne heti jakoon ja tota, sitten. Hieno juttu. Mun mielestä jos se olisi mahdollista saada. Ne perätään ihan yhdellä sitten. Voidaan sitä sitten. Osaako Nisse kopioida se? Osa. Niin, jos sä tolle meidän Eversti Paakkerille lähetät ne, mikä meidät rahatkin vie, jos sä sille lähetät ne, niin tota. Tai tuot henkilökohtaisesti tekitään. Ne on. Niin. Ihan miten voi. Ne on tossa. Millähän ne saisi sieltä vaan. Joku piuha sinne laittaa ja sit niin, se kytkee sen jonnekin ton näköiseen vempaimeen. Niin, siellä olikin se joku piuha, oli aika hyvä. Niin, semmoinen, siinä on neliskanttinen reikä siinä niin toisessa se päässä ja sitten vähän littonempi toisessa.
puhelimen piuha. Usbi varmaan. Eikö ne ole sulla jo tietokoneella, jos sä kertoo tai ne YouTubeen? On, ne teidän on. Ne teidän aloitelmat, mistä te, sen, mitä ne oli ne ensimmäiset kappaleet, niitä mä en ole vielä kerinnyt. Mutta on hyvä tuo levyhomma hieno, jos se on vaan. Ja tietysti nekin on ne ekatkin, tosi olemme erittäin otettu, jos se on mahdollista. Siinä oli vähän vielä sellainen hakusessa se meininki siellä, että ihmiset ei ollut päässyt oikein vauhtiin. Ei, se on aina. Ja me sovittiinkin, että aloitetaan siellä ja just sen takia, kun me olisi se viimeinenkin vetäsy. Niin... Mimmosta laitatte yleensä musiikkia? Keikalla? Siis mimmosta? Musiikkia. Soitetaan? Niin. No, kuuliko se, kun me aloitettiin silloin alussa? Me soittiin ekana bändinä siellä, niin sä olit silloin siellä paikalla. Oli. Joo, mutta sitten kun joku katsoo tätä nauhaa, niin se ei, niinku, katso, ei ne katso niitä mun vanhoja juttuja. Niin, ne on jo ihan... Mutta että, semmoista musiikkia, mitä siellä oikeastaan kuulit. Sitähän me oikeastaan rekutettiin. Bluesia ja... No on siellä jotain vähän voi vivat hetkellä siinä, mutta eikä se... Vähän vähemmän. Niin. Eikä se tommoista ihan puhdasta rockerollia ole vaan. Eikä se sen kummempaa. Se on niin helppoa. Siis kuinka niin helppoa? Ihmisten tajuta. Okei. Eli teette niin kuin älyköille teidän musiikkia? No ei pysty tekemään, kun itsekään mikään älykö, niin se on vähän vaikea. Ei vaan kyllä se on, on minulta kerran soittamassa, tota, mikä se oli, professoriksi se tuli? Joo, väitöstilaisuus. Niin, väitös, siellä väitösjuhla, ja sieltä voit kuvitella, se oli kaikki frakit päällä. Ja... Olitte kuin kotonanne? Oltiin ihan kuin kotona, että joo, mutta ja nimenomaan sitten sen jälkeen, kun se pääsi ilta oikein siihen vauhtiin, niin ihmisiä nekin on. No missä muualla te käytte yleensä keikoilla? Sitä vähän joka puolella. Että mitä yleensä bändit kiertää. Emme ole tanssilavuilla käyty, kun meillä ihan semmoista tiikerihaittaa ole tässä hommassa. Mutta tota niin. Vähän joka puolella. Katsotko sä tuossa nauhaa jäljellä? On, mulla on tehoakku. Mä oon nyt aika onnellinen. Mulla oli tommonen normaali akku ja sen kanssa aina pihdata. Niin. Että sen takia monesti kun tykkää keikalla kuvata, niin sit piti vähän niin laskea, että montako biisiä, että sit jää vielä jäljellä. Niin. Mutta tosiaan tuollaisissa tapahtumissa kuin toikin oli, niin semmoisissa samanlaisissa paikoissa aika paljon rouhitaan. Ja sitten tota, tietysti noit pupijuttuja on aika paljon. Kyllä on yritetty nyt ihan pienempiä pupeja välttää. Että... Tai vähän nuoruudinnoilla nekin meni, mutta nykyään vähän rupeaa potkimaan vastaan. Eiköhän niissä ole vähän meininki muuttunutkin. Että... Niin, onhan niissä vähän meininki muuttunut. Mutta ei niissä ole, kun niissä ei yleensä ole minkäännäköisiä esiintymislavoja eikä mitään. Ja takahuono on just se vessa. Ja valot on huonot. Mä oon niinku monesti monessa paikkaa vähän harmittelen, että saisi kauhean kivoja kuvia, mutta on niin pimeetä, että ei sitten... Näin se vaan valitettavasti on hyvä. Mutta seuroja taloja, tommosia työväen taloja, mitä aika paljon, missä ne järjestetään kaikkiin, semmosista tietysti. Joo. Että on siinä pitkä rupeama takana, että Akihan tuolla noin on meidän niinku tuoreen jäsen, että Aki on nyt ollut kuvioissa mukana. Mitä se nyt on ollut 8-9 kuukautta? Suurin piirtein. Niin. Oletko päässyt hyvin jengiin mukaan? Joo, loistavasti. Kyllä se nyt alkaa starttaamaan joo ja kaikin puolin. Kyllä sitten koko ajan mennä. Ainahan se on, kun tulee paljon uutta kaverin mukana. Että kun edellinen basson pamputtaja oli 10 vuotta, niin siinä on aina. Että... Oppiiko ne biisit helposti sitten? Pikku hiljaa. Kyllä niihin pitää saada se oma groovi. Oma käsiala. Niin, ja sitten nimenomaan. Ja sitten just kun on niin soitettu, on jotain biisejä, mitä on 30 vuotta jo soitettu, tai ollut mukana, ei nyt montaa enää ole, mutta että kuitenkin tuossa ajassa se biisivalikoima tulee niin älyttömän isoksi. Paljonko teillä nyt on sitten tota materiaalia? Niin kuin... Varmaan jos ruvetaan kaikki katsomaan, niin kyllä siellä useampia satoja on niin kuin biisenä, mutta eihän... Montaks lättyä? Ai siis meillä on tehty vai? Niin. Tuo seinä. 1, 2, 3. Laskenko oikein? Siis levyjä on... Ai se on, mitä noi on? Se on CD, että siinä välissä on LP ja single. Oho. Niin kuinka sä LP-levystä olet kuullut? Mä olen tehnyt kellon siitä ja yhden hedelmävadin, että ne on hyvin... Ja paljon... kelkasta tavaraa. Hyvää materiaalia. Joo, niistä saa hienoja sellaisia justiin. No onko teillä uutta tulossa? Nyt meillä pitäisi tulla sellainen... missä on niinku noita vanhoja 80-luvun äänitteitä, niin tota, mutta live-versiona, kun me on äänitetty aika monta keikkaa silloin, ja, tai jotkut muutkin on äänittänyt, ja nyt on alkanut vanhoja nauhoja kasaantumaan, niin meillä on itse asiassa kyllä biisit siihen valmiina, ja pitäisi vähän vielä studiossa käydä pikkasen niinku muokkaamassa niitä, että saa vähän taustakohinaa ja semmoisia pois, kun ne on kasettin, monet jotkut on kasettinauhoille äänitetty, ja
jotkut vähän paremmin äänitetty. Niin, niin että siitä tulisi sitten semmoinen tasalla. Tasan, joo. Ja tota, sen nyt pitäisi tulla, että siihen oikeastaan kaikki valmistaa. Että. Ja se olisi niin jatkoa tuolle originaalille. Niin kuin tuossa tuo vihreä on original, mikä siinä lukeekin, niin, niin se olisi niin original live sitten todennäköisesti. Ja... Okei. Ihan kiva kuulla. Sain, no on kiva saada ne vanhat, kyllä mäkin tykkään siitä. Mutta on me sitten niin uutta matskuukin, meillä on varmaan tuommoinen 15-20 biisin verran. Tosin niistä on vasta jotain 4-5 ehkä vähän soitettu. Te laitatte ne sitten jossain niin, vaiheessa? Mutta se, joo, mutta se, kyllä se menee niin kuin ensi vuoden loppuun varmaan se projekti sitten. Vuosi on lyhyt aika varmaan. No, on se loppujen lopuksi. Sitten kun on kuitenkin, joo. Kerkitte sitten hyvin treenaamaan tolleen niin kuin keskenään? Kyllä aika hyvin. Aika hyvin. Kyllä meillä on melkein kerran viikossa. Niin yritetty tosiaan. Tietysti nyt on ollut vähän tämä alkuvuosi niin vähän vähemmän, mutta kyllä me on yritetty. Kato, kun nämä kaksi herraa tulee Helsingistä kanssa. Joo, no, mutta se on kuitenkin aika niin, inhimillinen matka. Niin, niin. Että. Ja nyt teki varmaan taas tästä, kun päästään nyt tuosta, meillä on ensi viikonloppuun yksi tuollainen yksityisjuttu vielä tuossa, niin se kun saadaan tuosta jaloista pois, niin mä uskon, että pidetään taas muutama, pari-kolme viikkoa siinä vähän nyt taukoa. Että. Sitten seuraavaa joskus vasta oli syy. Oli oho. Mitä? Sori. Ei elokuun lopulla, joo. Joo, niin tota, pitää vähän taukoa. Okay. Kesälomaa. Niin, kun kuitenkin nuo vanhat biisit on sit sillä lailla, mitä on paljon soitettu, mitä nyt on keikollakin, niin ei niitä nyt silleen tarvitse enää reenata. Että. Ne melkein tulee sieltä. Lisää kahvaa. Ei, kiitos. Niin ne melkein tulee sieltä, että ei niitä tarvitse kauheasti hieroa. Lähinnä tuossa pitäisi päästä nyt uusia juttuja kokeilemaan. Että. Saisi nekin sitten joskus. Sitten kun meillekin siihen levylle tulee todennäköisesti taas muutama uusi vahvistus tai tulee yksi kaveri soittaa vähän fonia siihen ja sitten yksi toinen kaveri tulee soittaa pianoon, niin me yritetään niin kun ne sitten vielä aikatauluttaa kaikki keskenään, niin sen takia saan vielä aikaa. No se on kyllä hankalaa. Teitäkin nyt on vaan kolme, niin sitten jos on heti neljäs ja viides, niin... Niin, että miten niiden kanssa pääsee reenaamaan ja sitten, että miten niille käy taas, niin jotkut tietyt ajat, kun ne molemmat on oikeastaan ammattilaisia musiikissa. Tai nyt ei pienesti nyt ihan niin silleen, mutta se tekee itsekin työkseen sitä hommaa ja muuta, niin se on vaan, että toinen on... Juho on melkein voi sanoa, että se on joka päivä keikalla. Että. Minkä salamiehiä te olette? Niin kuin muuten. Mä ajattelin, että kysytään, mistä me ollaan kotoisin. Me ollaan mistään kotoisin. No sen mä tiedän yleensä, muusikot sanoo sen, niin sitä on ihan niin. Turha enää kysyäkään. Ei, siis tämä myyntihommi mä oonkin tehnyt tässä pitemmän aikaa. Jari voi kertoa itse. Mä oon rakennusalalla ja eihän me mitään muusikoita ole. Mä haluan soittajia. Niin, niin. Mutta joo, että rakennusalalla ollut tässä. Oikeastaan yhtä kauan aikaa, kun on soittanut rumpuja. Reilu 30 vuotta. Jaati taas tekee ihmisille ilmastointi. Hei, sä kysyt peltiseppää. Joo, mulla oli ne levyt. Että niin, niin. Mä nyt tähän painoalalla nyt keksin tämän sitten laminaatin. Mä teen uuden asun sitten. Selvä, selvä. Ei pitkään samalla. Niin, niin ettei tule tyyli tutuksi. No niin, kato, kun mä sitä... Maskeerausta opiskelen ja ai joo. Tota, stylausta tai jotain tuommoista. Mm. Tai mä lähdin siihen kouluun, mä luulin, että siellä on, mutta sitten opettaja sanoi, että ei meillä olekaan. Että... No niin, se oli siinä. Se oli vähän silleen. Se oli sitten teräsmies asu sulla, niin Fransainen haastattelussa jo niin. Mainio. Niin oli. Niin. Joo, mutta siinä rupeaa tulee sellainen, miten sen sanoisi, suhteellisen tukalat oltavat. Meillä oli, aikoinaan oli tuommoinen haave. Me haaveiltiin semmoisesta, ihan utopistinen haave, mutta hauska haave. No? Että pääsisi Steve Wonderin puvustajaksi ja pistäisi sen tyrkkäis lavalle semmoisessa Supermanin asussa, viitta hulmuten. Koska niin. Se olisi ihan aikaan hauska ajatus. Tajuu, mikä puku sillä on päällä. Niin. Niin. Kyllä tuo Nisse muuten ihan mukava tyyppi. Vai? On. Silloin on aina hassuja ideoita. Hassuja. Ja nämäkin oli nuorena. Että nykyään mä oon viisaa. No mulla on haave, että mä haluaisin joskus tämmöisen kissinaamiot sit heittää jollekin soittajille tai jollekin muulle ryhmälle. Että... Mulle kuin kissille. Mm. Semmoset... Niin, niin, kyllä, kyllä. Niin, mutta jollekin muulle bändille kuin kissille. No kun niillähän se on jo vanha juttu. Niin. Kotimaiselle. Elikkä meille. Niin teitä on kolme. Niin. Mut kun niitä on neljä. No, saat se neljäs. Ai niin. Kyllä se jonkun biisin on saat vetästä. Neljäs. Niin. Ja kyllä se jonkun biisin on saat laulaa noita vanhoja juttuja. Niin. Niin. Sehän menisi ihan hyvin. Että semmoista. Mutta varmaan alatte treenaamaan.
No ei meitä. Me lähdetään tosta lentoon kohta. Millä sä tulit sitten? Lentäin. Sun kyydillä. Tää on aika jännäs paikka, että Enniro ei löytänyt tätä. Ei, tää on sen verran uusi. Se antoi ihan tommosen ihmeosoitteen. Niin, tää on sen verran uusi, että tää on nyt ollut pari vuotta, tää on katu tossa jo, mutta tota, ei se välttämättä joka paikka tunnista sitä. Joo. Ei nuo vanhat navigaatio, ei niistä ole mitään hyötyä. Sulla on hieno paita. Eikö ole? Oliks kivaa soitella sen kanssa? Oli. Se oli aika... Mahtavaa. Joo, kyllä oli tosi antoisaa ja kuulemma tuli sieltäkin päin hyvää palautetta. Että toivottavasti ei jäänyt viimeiseksi kerroksi. Joskus toista kivaa tässä ottaa. Se, tota... Kaveri oli kyllä siis erityisen mukava heppu, ettei sanoa. Joo, se täytyy sanoa. Aika sympaattisen oloinen sellainen. Se yksi biisi numero 10, en tiedä biisin nimeä, niin siinä se oikein ottaa kunnon rockimeiningit, niin se on aika hauska video. No se on kuuluisa sitten twististä, joo. Joo. Itse asiassa kyllä ne on kaikki muutama muutakin tuommoista, tai ne on 50-luvun vanhoja herroja ollut, mitkä on silloin jo aloittanut, niin me on muutama niitäkin kompattu, niin kyllä ne on kaikki hemmetin mukavia. Joo, ei ole vaikea sen tyyppiin törmätä. Ei ole vielä. Mitä aika paljon niin kuin, on näitä vierailevia tähtiä teillä sitten laulamassa? No ei, en tiedä, onko niitä paljon, mutta että sanot kerran vuodessa, mutta on joku ollut. Joo. Niin, ja siihen vähän niin kuin koitettu pyrkiäkin, että löydettäisiin joku sellainen hyvä, sopiva tyyppi, jota kompata sitten. Pohkätsit. Mutta se ei valitettavasti ihan joka vuosi onnistu saada semmoinen mitä halutaan. Ai, tässä on nyt nämä niinku siinä on biisit, joo. Järjestyksessä. Mm. Eli periaatteessa, jos mä oon niinku kuvannut ne niinku järjestyksessä, niin tästä ne niinku pitäisi löytää. Kyllä. Paitsi siinä on yksi poikkeus. Se yhden biisihän se... Yksi biisi on, joo. Joo, siinä on tota... Mä voin laittaa sulle sen semmoisen hienon merkki, missä on nuolet molemmissa päissä, niin sit siitä, niin ne soivat siinä eri järjestyksessä. Paikkaa. Mm. Mun täytyy ottaa valokuva tästä, niin sit mulla on todella... Tulihan se vissi tonne. No, vaikka päässä on keskeytetty sen sitten. Niin. Mä oon huono näitten suhteen. Opit koko ajan. Opin, mä tässä haaveilen, että mä pääsisin... Ja loppuunhan tulisi vielä toinenkin enkore, Pop It The Blues, mitä ei ole siinä listalla. Mutta musta oliko se siinä... Sun nauhoillakaan, tai siinä, mun mielestä se ei ollut siinä se... No kun mun tekisi mieli ottaa kaikki nauhalle, mutta sit mä niinku yritän olla läsnä pippaloissakin. Niin tota, totta kai se on joo. Se on aina vähän semmoinen ongelma, että... Ja kun siinä niinku lopetettiin jo vähän, mutta sitten joo, kyllä. Mut kiitoksia. Niistä ei kohdata biisiä. Kuvaaja haluaa varmaan kahvia. Tähän ei ole täällä porukassa soitettu, ainakaan tällä porukalla. Ei. Eikä ei se halua. Se on innostunut nytte. Siitä, älä kuvaa liian lähellä. Maksat sille, niin... Kauhean käättämään toi sun kuva. Oho, ei sun vuoroa saa, kyllä tää on kauhean. Se ei halua tunnustaa olevansa paikalla, tällaisessa niin. Ihme luolassa. Aivan. Täällä on ihan selvästi jotain rahapelejäkin harrastettu. Tämähän muuttuu 11 jälkeen illalla ihan eri juttuun tää meininki tää. Täällä on varmaan ihan hyvä toi äänieristys. No ei tää kaju, kun tuon laittaa tuon palovan tosta kiinni vielä, niin tota ei se... Ei oo perhevalinta. Onko tää joku vanha autotalli? Ei. Autotalli tuossa yläpuolella. Okei, tää on niinku tämmönen salaluola. Tää on just niin kuin mä sanoin, tää käyttötarkoitus muuttuu tossa puolivälimaissa. Ja tää rakennetaan. Mulle tulee mieleen jotain näitä juttuja, mitä nyt lehdestä on niinku lukenut tällaisia niinku monen vuoden yllätyksiä. Mistä lehdet? Alipihkoa, joku ratto tai jallu pallo. En mä en tiedäkään mitä, onks ne jotain ristisanatehtävää lehtiä? On siellä niitäkin. Ei, kun nää pojan nimiä ne on suurimmassa osassa. On niinku mun veljen pojat, kaksospojat. Miksi et sä laittanut Jallu ja Kalle? Niin ne ois ollutkin pojat. Ois ainakin jutun aihetta riittänyt monessa paikassa. Kiitoksia. Ei mitään, kiitos itsenä, että vaivoitte paikalle. Jatkamme matkaa. Pasila kiittää ja kuittaa. Joo, takaisin.